Mä muistan, meidän mummo ja pappavainaalla oli kuplavolkkareita silloin, kun mä oon ollut ihan tosi natsa. Ja mä oon sylistä, kun vappaa jo sellaiset tummanvihreät kuplavolkkareita, niin mä oon saanut sylissä ohjat. Että ne on oikeastaan ekat muistut. Mutta totta kai sitten, kun ajokortin sai 18 kesäisenä ja ensimmäisen oman uuden auton, niin se oli kyllä niin kuin jännää ja samalla niin kuin tosi kivaa ja siistiä. Nyt on aikuinen, kun ajokortti. Mun eka auto on Opel Kadett, sellainen sämpylämalli, mikä kaikilla oli siihen aikaa. Sitten sitä laitettiin tietenkin kaikki hienoudet, karvanopat ja silloin oli vielä kasetti niin kuin mankat kaikissa ja niitä kelailtiin sieltä. Musiikki on niin kuin kuulunut autoiluun alussa saakka, mutta se oli ihan vähän erilaista kuin nykypäivänä, ettei tarvitse kuin kännykkä lyödä piuhaa, mutta silloin kelailtiin lempikappaleita ja sun taas. No nykyään mulla on Pemari, että silloin kun mä voitin tangokilpailut ja mulla on ollut Kia aikaisempina vuosina ennen kuin musta edes tuli laulajaa ja on tullut tutuksi niin kuin autoliikkeen kanssa ja sitten neuvoteltiin, että kuninkuusvuotena saisin uusia Kioja, sportakeita kokeiluun 3 kuukauden välein vaihto ja sain Kia. Sitten kun se sopimus ja aika oli ohi ja kuninkuusvuosi ohi ja kruunu luovutettiin, tuli semmoinen hetki, että nyt pitää ostaa sitten oma auto. Ja sitten oli jotenkin itselle luonnollinen siirtymä, kun Pemari oli samaa taloa Kian kanssa. Että 3. sarjan Pemari mulla on sellainen sporttinen X-Drive. Että sillä on niin kuin tosi hyvä. Olen kyllä tykännyt tosi paljon, 1,5 vuotta vähän reilu on ollut. Että en kyllä vaihtaisi nyt sitä mihinkään, mutta kyllä se kiessä tietenkin on. Millaisia ominaisuuksia ja asioita sä autossa arvostat? Selkeyttä. Se on niin kuin tosi, mä tykkään, että autossa on niin kuin kaikki asiat selkeitä, turvallinen. Taloudellinen. Mun tulee niin paljon kilometrejä ja ajoa eri vuorokauden aikoihin, että se niinku sellainen vakaan auton ajo on mun mielestä niinku tosi tärkeää tässä ammatissa. Etelässä saattaa paistaa aurinko ja tiet olla sulat ja meet 500 kilometriä ylöspäin, niin se on täysi talvi, että niinku auton tulee kestää myös ja sen turvallisuuden pitää kestää niitä vuorokauden sisällä tapahtuvia säämuutoksia. Olen mä kokenut, mä itse asun sellaisella aika jyrkänkin niin kuin mäen päällä, että sinne on nelivedosta ollut kyllä myös hyötyä niin kuin talvisaikaa, että kyllä mä niin kuin koen, että se on tosi tärkeää, että se koko ajan vähän niin kuin katsoo, että joka renkaalle, että missä mennään. Nyt kun olet päässyt nelivetoauton kanssa sinuiksi, niin onko se valinta myös jatkossa? On ja sitten automaatin kanssa. Että aikaisemmin että mulla on ollut muutamia manuaaliautoja ja sitten aina on ollut sellainen niin kuin nuoruuden ja niin kuin varhaisaikuisuuden haave, että mulla on joku päivä neliveto, diisseli sekä automaattiauto. Ja nyt mulla on semmoinen, että tavallaan sillä yksi haave autojen saralta on täyttynyt, mutta mä en näkisi enää itseäni ajavan manuaalilla tai bensalla. Ja kyllä se pitää nelikko olla. Et kyllä se niin kuin on selkeästi muovautunut tähän ikään, että minkälainen automies mä oon. Sä ajat valkoisella BMW:llä, eli BMW on tuotemerkki, joka herättää ajatuksia puolesta ja vastaan. Saatko kommentteja aiheeseen liittyen? No siis joo, ja mullahan silleen, että sit kun tuli tämä luonnollinen siirtymä Pemaritalolle ja tehtiin myös niinku vuoden diili heidän kanssa, että mulla oli kummassakin kylessä oma nimi ja Pemarin logot ja sponsorit päin, jo se ehkä provosoi vähän, että tossa on toi kuningas ja silloin Pemari ja sitten siinä lukee vielä nimet kylessä. Mutta kyllä mä oon huomannut sen, että varsinkin kun puhutaan siitä, että mä oon hirveän maltillinen liikenteessä, että vaikka Pemarikuskeissa sanotaan, mitä sanotaan, niin kyllä mua niin kuin hiillostetaan välillä tuolla tiellä, että roikutaan niin kuin perässä ja tehdään sellaisia turhia ohituksia. Nyt on tietenkin tarrat pois, että mä luulen, että tässä maassa on niin paljon Pemareita, että meitä on yhtä monenlaista kuskia. Mutta kyllä sen olen huomannut, että silloin kun mä ajoin Kia Sportakella, niin ei mua hiillostettu yhtään. Et kyllä mä luulen, että se 3 kirjainta on vähän semmoinen provo osalle ihmisistä. Sä ajat vuositasolla jopa 80 000 kilometriä. Joudutko usein tai ootko vuosien varrella joutunut tämmöisiin vaaratilanteisiin? No siis on sattunut vaaratilanteita oikeastaan vuoden sisällä kaikki, että ollaan oltu elukoiden kanssa niin kuin törmäyskurssilla, mutta onneksi ei ole sattunut
niin kuin niin pahasti, että olisi ihmisille sattunut mitään. Että itse asiassa ei olla oltu mulle, pitää koputtaa puuta, ei olisi niin kuin itsenäisesti sattunut, on ollut niin kuin kyydissä. Mutta kyllä niitä, varsinkin just elukoita ja mustaa jäätä ja ollaan pimeässä ja sumua ja vettä sataa, niin kuin karmein ajokeli, mitä voi olla, niin kyllä siinä niin kuin kaikki on kohillaan niille vaaratilanteille. Että ollaan tosi alttiina yöaikaa varsinkin, mutta jotenkin suojelusenkelit on kuitenkin niin kuin meidän kohdalla ainakin tässä vaiheessa ja toivottavasti myös jatkossakin ollut, että pahemmilta on säästytty. Auto on sinulle työkalu. Nautitko ajamisesta? No siis en nauti kyllä. Ja sehän onkin itse asiassa tämän niin kuin koko homman, niin kuin ainakin sitä, että mikä mä oon, niin kuin, mitä mä teen työkseni, niin mä aina sanon niin kuin vähän vitsimäisesti, että mä oon matkustaja. Että mä niin kuin oon autoilija. Että kaikki keikat ja laulamiset ja musiikkiin liittyen, niin se on vaan sitä ihanaa ja parasta asiaa, mitä saa tehdä sen, niin kuin sen päätyön niin kuin päälle. Et kyllä mä päiväsaikaa, ja varsinkin kesällä ja kun on valossa, en tykkään ajella, mutta kyllä mulla on onneksi käynyt niin hyvä säkä, että bändistä osa on myös etelästä, ja sitten kun lähdetään ylemmäs, niin on kuskin paikkaa vaiheltu useinkin. Ja kyllä jos on sellainen mahdollisuus, että mä saan istua pelkäajan paikalla, niin en mä niinku riitelemään käy siitä, että kuka saa ajaa. Että kyllä mä niin paljon kuin ratti on pois kädestä, niin mahdollista, koska kuitenkin se on väistämättä vuodesta niin paljon kädessä. Mutta en voi sanoa, että se olisikin vähän haasteellista, että jos vihaisi ajamista ja on tämmöisessä ammatissa. Että mulla on vähän semmoinen, kun on pakko, niin mä ajan. Ja useinhan se on, kun ei liiku muuten.